Jeesero valmistautuminen pronssiottelu on nyt sit aika lailla ohi jo. Viikko tässä jouduttiin venailemaan, millainen tämä viikko on tässä ollut, kun välierät päättyi viime keskiviikkona. No ensin vähän huilattiin ja nyt sen jälkeen on sit tällä viikolla ruvettu nostamaan tempoa pikkuhiljaa ja valmistautui ihan tosissaan tuohon pronssipeliin, että halutaan voittaa se peli. Niin millainen fiilis tässä on nyt ehtinyt viikon aikana kehkeytyä? Oliko tämä liian pitkä tauko vai just sellainen sopiva, että löytää siihen sen latauksen? No oikeastaan kumpikin olisi käynyt mulle, että tämä on ihan hyvä pelata tässä nyt keskiviikkona, että sopii hyvin. Jos käydään vähän kautta noin yleisesti läpi, niin millainen fiilis tästä nyt loppujen lopuksi sitten jäi? No siinä mielessä nyt tietysti tällä hetkellä on vähän huono fiilis, että ei päästy sinne finaaliin. Että sinne kuitenkin mun mielestä meillä olisi ollut mahdollisuus ja ei nyt sitten pystytty käyttää sitä, mutta pikkusen ehkä liikaa sellaista vuoristorataa nyt tuli ja itsellä sitten taas ne toi loukkaantuminen tuossa kesken kauden niin sotki jonkun verran noita kuvioita, mutta sitten kuitenkin nyt onneksi playoffeissa on tähän asti ainakin mennyt ihan ok. Niin, keväällä tuntui se paras vire ajoittuva. Pitiks käydä kauden aikaan koviakin pähkäilyä itsensä kanssa vai tuliko se ihan luonnostaan työnteon kautta toi hyvä vire tänne näin? No itse asiassa ihan just niin kuin sanoit, niin työnteon kautta, että ei siinä mitään sen ihmeellisempiä. Että kyllä mä tiedän itse, miten mä pystyn pelaamaan, että ei siinä oikeastaan mitään muuta kuin, että kaikki asiat natsaa kohdallaan. Millaista se oli nyt pelata Helsingissä isojen kirkkaiden valojen alla tämä ensimmäinen kausi? No tosi mukavaa, että kyllä mä oon ainakin tykännyt todella paljon pelata täällä ja ei mitään negatiivista sanottavaa. Hyvä, kiitos ja tsemppi huomiseen. Joo, kiitos.